Joroisten, Rantasalmen, Juvan ja Sulkavan kunnat muodostavat niin kutsutun Rajupusu-alueen. Rajupusu sijaitsee Etelä-Savon maakunnassa Savonlinnan, Varkauden ja Mikkelin muodostaman kaupunkikolmion sisällä. Rajupusu-alueen yrittäjyys on maamme kärkitasoa. Yli 1/5 alueen asukkaista työllistää itse itsensä. Niin myös vaatealan yrittäjä, sulkavalainen Sunneva Kantola ja hänen miehensä. Me tuodaan naisten vaatteita maahan, tuodaan tuolta Ranskasta ja Italiasta. Eli meillä on niin maahantuonti ja sitten meillä on jälleen myyjiä sekä omia myymälöitä ja franchising myymälöitä. Tämmönen sekatavarakauppa täällä. Me muutettiin silloin 13-14 vuotta sitten tänne ja sitten me ollaan jääty tänne pitämään kauppaa. Sunneva omaa bisnestä ja minä vähän omaa bisnestä. Toki yhdessä Sunnevan kanssa tehdään kumpaankin ja vähän ristiin. Täältä on tosi paljon helpompi löytää niin kuin työntekijöitä esimerkiksi. Kumminkin kun ajatellaan kaupunkeja, niin nuoret on siellä, ne tulee ja menee ja vaihtaa työpaikkaa. Ja myöskin ihan se, että hintataso on täällä paljon edullisempi. Esimerkiksi kun ajattelee, että varaston vuokrat ja kaikki tällaiset, niin kyllä se on iso säästö sekin, että kun ajattelisit, että samat tilat pääkaupunkiseudulta, niin puhutaan 10-kertaisista hinnoista jo. Me ollaan tässä nyt meidän täällä niin sanotulla keskusvarastolla, eli meidän kaikki kuormat otetaan tänne Sulkavalle sisään. Me ollaan niin kuin keskitetty sen takia tänne Sulkavalle tää tietenkin, kun me itse asutaan täällä. Ja tosiaan tänne tulee meidän Ranskan kuormat ja jenkkikuormat tänne ja täältä sitten lähetetään kaikkiin myymälöihin. Ja sitten myöskin meidän nettimyymälän niin kuin paketit lähetetään täältä. Rajupusu-alue soveltuu myös erinomaisesti etätyöntekijöille. Modernit tietoliikenneyhteydet tuovat maailman tarvittaessa vaikka oman kotijärven rantaan saakka. Pariisi on se, joka sanelee sen muodin. Niin se, että jos sä asut pääkaupunkiseudulla, niin on niidenkin lennettävä sinne Pariisiin. Kaikki messut ja internethän on sen taas tehnyt, että sä pystyt sieltä seuraamaan, mitä ne helsinkiläiset periaatteessa enemmän siellä saa, kun minä täällä Sulkavalla. Mulla on se kone siinä, niin mä näen ihan samat asiat ihan samanaikaisesti kuin se Helsinginkin yrittäjä. Ei tänä päivänä enää se ole, että sun täytyy olla pääkaupunkiseudulla selviytyäksesi yritysmaailmassa. No niin, sitten menkää. No niin, moi moi. Sunnevan organisointikyvyille on kysyntää työn ulkopuolellakin. Meillä täällä Sulkavalla on joka vuosi suursoudut ja ne on mulle tietenkin tosi sydäntä läheltä, koska mun isoisäni Mauno Hintsanen on yksi perustajajäsen. Heinäkuun toinen viikonloppu meidän pieni kylä, joka normaalisti on hyvin rauhallinen, mutta aina tämän yhden viikonlopun aikana niin tämä on kuin muurahaispesä ja kuhisee turisteja ja asiakkaita ja soutajia tietenkin. Tämä on semmoinen elinvoima tälle kylälle, joka oikeastaan pitää tämän pystyssä ja on tosi tärkeää, että nämä meitä yrittäjiä täällä Sulkavalla niin kuin riittää ja me uskotaan myöskin siihen tulevaan täällä Sulkavan kylässä. Kiitoksia. Hei. Kiitoksia. Hei. Soutuvieraat lähtevät, mutta Kantolan perhe on päättänyt jäädä alueelle pysyvästi. No haittapuolet on ne tietysti ne, jos ajatellaan, että ne on haittapuolia, niin kyllä se joskus tietysti talvella on se että lähtee ajamaan taas jonnekin niin kuin pitkän matkaa. Että kumminkin mä joudun Pariisissa niin kuin käymään sen 4 viikon välein, että joskus niin kuin maks 6 viikon välein. Mulla itselle henkilökohtaisesti ei ole ongelma ajella niitä matkoja, mutta että toki ne tietysti on raskaita, että joutuu aina sinne ees taas ajelee. Aloittelevalle yrittäjälle Rajupusu-alue tarjoaa runsaasti erilaisia tukia, rahoitusapua ja muun muassa räätälöityjä koulutuksia. Alueella on voimakas halu sitouttaa yrittäjät osaksi seutukunnan ydintä. Mä olin tosi ylpeä ja onnellinen siitä, että kun kunnan sivuille oli ilmestynyt, kun sinne oli laitettu yritykset, niin siellä oli niiden perinteisten yritysten perässä myöskin meidän Sanis-logo. Eli kyllähän se on niin kuin yksi asia, että mä huomasin, että okei, musta ollaan ylpeitä, että mä olen täällä Sulkavalla. Ja se antaa semmoista niin kuin voimaa taas jaksaa niin kuin sitä työtä tehdä, että mä olen sulkavalainen yrittäjä. Ja totta kai on kiva tuoda ne veromarkat tänne omaan kuntaan sitten pyörittää. Et omalta osaltaan yrittää pitää tätä pientä kuntaa niin kuin elossa.